Olipa kerran Pekka. Pekka on 22-vuotias, koulutukseltaan tradenomi ja innokas astumaan elämässään eteenpäin. Vaan Pekkapa on työtön, vailla elantoa, ilman toimeentuloa ja tulevaisuutta. Työ- ja elinkeinotoimiston asiakkaana Pekka on ollut jo pitkään, ja ihan jokaisena arkiaamuna hän kiirehtii katsomaan, josko jo tänään posti toisi hyviä uutisia. Ja monenlaistahan postia Pekka saa ihan päivittäin, moneenkin eri aikaan, sillä organisaatiomuutosten jälkeen postin toiminta on aivan sekaisin. Maanantain posti tulee tiistaina iltapäivällä, keskiviikon joskus torstaina illalla, eikä perjantaiksi tarkoitettua lainkaan. Mutta palataanpa itse asiaan. Työ- ja elinkeinotoimiston asiakkaana Pekka on velvollinen myös itse panostamaan tulevaisuuteensa, joka tarkoittaa sitä, että hän tutkii MOLin sivuja ahkerasti. Sieltä hän löytää näppärästi tietoja avoimista työpaikoista, jos niitä oman alan töitä siellä vain olisi. Ja kuten ahkeran työttömän kuuluukin, Pekka käy työvoimatoimistossa henkilökohtaisestikin ilmoittautumassa ja keskustelemassa kiireisten virkailijoiden kanssa omasta tilanteestaan. Ja kun Pekka saapuu jälleen työ- ja elinkeinotoimistoon, saa hän heti ovella kuulla ne niin tutut sanat. Istu siihen odottamaan, sinua tullaan sitten kutsumaan nimeltä. Ja sitten Pekka odottaa ja odottaa. Mistäköhän se muuten johtuu, että valtio- ja kunnan virastoissa saa aina odottaa? Ihmisiä ei nyt aivan ruuhkaksi asti näy, mutta silti jono ei liiku. Ei, vaikka olisit siinä ainoana. Mutta palataanpa jälleen aiheeseen. Pekka siis odottaa yhä, kunnes vihdoin häntä tullaan kutsumaan. Tässä kohdin Pekan täyttää suuri ilo, sillä hän saa ihan oikean työtarjouksen. Siinä hänelle tarjotaan 6 tuntia per viikko. Eihän se Pekka ole kauhean rasittavaa, mutta mietitäänpä hetki, kuinka paljon byrokratiaa tuollaisen pätkätyön vastaanottaminen todellisuudessa aiheuttaa. Seuraavaksi sitä jonotetaan Kelassa, joka ei kuitenkaan voi maksaa korvausta, sillä työnantaja toimittaa palkkatodistuksen vasta kuun lopulla. Sitten sitä soviteltua päivärahaa lasketaan ainakin viikonpäivät, kunnes lopulta näet, että pankkitilille on kilahtanut verojen jälkeen kokonaista 42 €. Oli miten oli, paikkaa Pekan pitää silti hakea välttääkseen karenssin. Mikset sä Pekka itse tee asialle jotain? Työpaikoille kun voi mennä ilman lähetettäkin. Ovesta vaan sisään ja oikean ihmisen puheille. Mutta odotas nyt hetkinen. Tässä sulle muutama vinkki miten toimia. Tee itsellesi kunnollinen CV. Ole reipas, siisti ja ryhdikäs. Pukeudu asiallisesti. Hae työtä, jonka itse haluat. Kerro avoimesti ja asiallisesti kuka olet, mitä haluat ja ennen kaikkea mitä sinä voit tarjota työnantajalle. No niin, tervetuloa vielä kerran tänne Rivanen. Mistä mies tulee ja mihin se menee? Olen tosiaan Pekka Virtanen, 22-vuotias. Joo, ja sitten kun siihen työkuormaan tottuu ja siihen voitaisiin kiittää toinen toisiamme tästä tapaamisesta. Ja Jos vaikka sovitaan sillä lailla, että mä olen viikon sisällä sinun yhteydessä, niin sovitaan sitten. Mutta jos ei heti ensimmäisessä paikassa onnista, älä anna periksi, vaan kulje silmät auki kaikkia mahdollisia verkostoja käyttäen, sillä työpaikkoja on tarjolla muuallakin kuin netissä. kiitoksia. Työhaastattelu. Olkaa hyvä. Kiitoksia.
Minkälaiset odotukset sinulla oli nyt sitten tämän työtehtävän suhteen? Myyntihän nyt on isolta osin sitten viestimistä ja kommunikointia asiakkaiden kanssa. Ja ensimmäisen tapaamisen merkeissä. No niin, kuulostaa erittäin hyvä. Oikein paljon kiitoksia. Kiitoksia, hyvää päivää. Palataan asiaan. Kiitoksia. Kiitos, hei. Sitten vaan nimi alle työsopimukseen ja seuraavana maanantaina uuteen duuniin. Ei se nyt niin vaikeata ole saada töitä, jos sen eteen tekee itsekin töitä. Sen pituinen se.